sellaista, joka pitää tallia. Niin. Niin sen kuoraan täällä vähän aikaa. No! It's a video camera, Sirkku! No! Lopeta! Hiljaa! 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 Ole! No, älä! Mä otan sut, mä otan sut syliin. Niin. Nyt ei oo varaa haukkua. Elä. Nyt oot hiljaa. Ai helvetti. Nyt oot hiljaa. Olet. Nyt et haukkua. Koska nyt Föökin on paskat housussa sun takia. Elä. No.